Tadam! Raapodin jakso 341. Mikä meillä on tänään aiheena? No toivottavasti ei sama kuin viime viikolla. Me oltiin silloin todellisia mokamastereita. Kyllä. Jos tiedät, että millä mokaa keitetään. Joo, kyllä. Ja saatiin itse asiassa aika paljon kehuja siitä jaksosta, että oli vähän erilainen kuin normaalisti. Niin. Meitä pikkusen ehkä jännitti, että mikä on se tämä vastaanotto, että nyt siellä ei ihan hirveästi sijoittamisesta. Ja kyllä siinä vähän hävettikin. Puhuttiin, mutta porukka sanoi, että oikeasti, että forwardoinut sitä jaksoa sen tyyppiselle tutulle, jotka on vaikka menossa työpaikkahaastatteluun tai oikeasti sitten junnulle, jotka Älä tee näitä sijoitusmokia, että nyt oikeasti sulla on ikää, sulla on aika sun puolella, tee nämä hommat. Mutta silti, jotenkin mä haluaisin vielä, me saatiin mitään hyviä storeja kuulijoilta, niin. mutta pari mehukasta puuttus, niin sen jälkeen tästä voisi saada jonkun moka-spesiaalin. Wow. Joku erikoisblendi mokista. No niin, onko tämä kahviaihe nyt annettu niinku päätyy asti? Joo, niin. Ei, mutta siis oli mielenkiintoista avautua, mutta rahapodilaiset, meikäläiset, niin mehän mokataan niin, että teidän ei tarvitse. Mutta tästä eteenpäin me pistetään nyt tämä teflonpinnote, peili, mikä kimmottaa nämä kaikki tämmöiset. Nyt me ollaan tästä eteenpäin taas sille, että mitään mokia ei ikinä tapahtunut. Juuri näin. Teflon takki päälle ja kaikki, mikään ei tartu. Auringon säteetkin kimpoo tosta. Joo. Jes, hei ollaan saatu myös palautetta tästä sähköjaksosta. Se oli pari jaksoa sitten, jakso 338. Juu. Ihan vaan sen takia, että me oltiin niin suuvahdossa. Oli vähän sellainen fiilis, että Martin, me ollaan synnytty sähköinsinööreiksi. Juuri näin. Me tiedetään, mikä ero on teholla, Kyllä. vaikka piikkiteholla ja sitten oikeasti tämmöisen niin kuin sähkön kulutuksella. Juuri näin. Ja siinä jaksossa, kun mentiin ummet ja lammet Tallapohjassa, niin välillä nämä termit ja määrät sekoittuu. Juuri näin. Mutta nyt hei, anteeksi nyt. Kaikki diehard sähköinsinöörit, jotka katsoitte tätä ja loukkaannuitte tästä heikosta käsittelytavasta, niin me ei toisteta sitä. Ei. Eli miten tämä nyt menee? No, jos me esitetään, että me ollaan kerrattu tämä aihe sillä tavalla, että on se teho, eli se piikki. Sanotaan, että se imurissa se on vaikka 1000 wattia, ydinvoimalassa se on Olkiluoto 3:ssa 1500 megawattia, ja tuulivoimaloissa ja aurinkopaneeleissa se on jotakin, mutta sitten on taas tämä, että aikaan perustuva tämä kulutus kautta tuotanto, niin se riippuu sitten, eli nyt me ollaan sisäistetty tämä kilowatin ja kilowattitunnin ero. Ollaanko? Ollaan. Okei, no niin, hyvä. Mennäänpäs eteenpäin ennen kuin me jäädään kiinni siitä, että me taas sössitään tämä homma. Pakko vielä tästä sähköhommasta nopeasti. Mä en ole vieläkään tehnyt itse valintaa. Pörssisähkö vai ottaisinko mä kiinteen? Heleni on antanut jonkun tämmöisen Just for you, my friend -tarjouksen 8,77 senttiä kilowattitunti vuodelle. Nyt mä katson ihan sähköhintapalvelusta, niin se olisi Helen tarjoaa siellä kaikille Just for you, my friend -tyylisesti 8 senttiä. Saattaa olla joku vielä pikkusen edullisempi, ja jos ottaa 2 vuotta, niin se saattaa olla vielä pikkusen edullisempi siinä 7 ja 8 sentin välillä. Okei. Mä latasin tämän Fingridin appin, joka kertoo sitten pörssisähkön hinnan tunneittain ja päivittäin. Se aina noin 4 aikaa iltapäivällä näkee seuraavan päivän sähkön hinnat, ja vedin sieltä sitten hälytykset päälle, sekä tunti- että päivähälytykset, ja se piipittää jatkuvasti. Se on välillä, sähkö on halpa, sähkö on kallista, sähkö on halpa. Siis ihan semmoinen psykedeellinen fiilis, että nyt pitää pistää imuri päälle, nyt se imuri pois päältä, sauna päälle, autolataukseen, tiedätkö, ruokaa tulille, ei saatana, nyt sähkö on taas kallista, rosvopaisti ulos suunnista. Niin kuin, jos toi appi alkaa dominoida sua, niin eihän tuo pörssisähkö toimi kellekään. No ei, ja toihan on vähän niin kuin tällainen niin kuin pelillistävä trading-alustakin, niin toihan synnyttää vähän samanlaista tällaista, että koko ajan pitäisi niinku tehdä jotain, vaikka se paras olisi se, että annat olla vaan ja meet, ja sulla on joku homma hanskassa, joku tyyliin niinku indeksiratkaisu. Niin haluatko sä uuden pomon kotiin? Sulla on siellä jo pomo, niin haluatko sä toisen, joka tylyttää sua, että mitä pitäisi nyt oikeasti tehdä? Niin.
Ja mieti sitten, kun nämä pomot niin kuin pyytää yhtä aikaa eri asioita. Ja nyt siivoat. Ruoka tulille, toinen sanoo, että rossu paisti ulos uunista. Niin, ja siinähän halkee pää kuule. Niin, et siinä vaiheessa sayonara, nyt mä lähden tästä latamoon. Joo. Yes. All right. Tuosta oikeastaan aasensiltana tuulivoimainvestoinnit on kuulemma jäässä. Tuulivoimainvestoinnit jäässä. Just me päästiin tässä niinku suuvaahdossa puhumaan siitä, että Fingridille on tullut soittaa siitä, että saako niinku 72 000, mikä hitto tämä yksikkö nyt olikaan. Nimellistehon edestä niinku olisi kaikennäköistä tällaista uusiutuvaa energiaa niinku kytkeytymässä Fingridin gridiin, mutta se taisi olla kyllä eniten aurinkoenergiaa, mutta siis tuulivoimainvestoinnit tosiaan, ne on niinku stopissa. No se tarkoittaa nyt sitä, että se juna meni jo. Et Einari Pohjoisesta, joka on pähkäillyt sitä, että pitäisikö laittaa nyt siihen... Vispelikatolle. Ei, vaan siis on sieltä tullut jonkinnäköinen hankeyhtiö esittelemään sitten semmoista 100-sivusta sopimusdokkaria, että sinun maille nousee nytten tämmöinen tuulivoimapuisto, nimi tohon, niin rahaa tulee ja paljon. Niin jos sä laitoit siihen nimen, niin periaatteessa sua varmaan kriimattiin edestä ja takaa. Sä et lukenut sitä pienellä präntättyä siinä. Niin. Jos sä et laittanut siihen, niin ei hätää. Nämä ei etene enää yhtään mihinkään nämä keissit. Sä voit heittää sen takkaan sen sopimusnivaskan. Et periaatteessa kummin tai niin tai näin, niin sä oikeastaan hävisit tässä hommassa nyt. Mutta tässä tulivoimajutussa tässä taustalla on se, että backlogihan pitkä. Tässä vielä monta vuotta rakennellaan niitä puistoja, millä haettiin ne luvat. Niin, mutta ellei ne mene konkkaan. No ellei ne mene konkkaan tai saa rahoitusta, mutta periaatteessa se backlogi on siellä. Niin. Nyt kävi semmoinen hassusti, että oli Ukrainaa ja oli tätä inflaatiota ja oli mitä vaan, niin tässä on tämmöisiä syitä. Rakentamisen kustannukset on nousussa. Yllätys. Ihan vaan silleen, että niitä perustamiskustannuksia. Eli se vaatii aika tukevan semmoisen perustan se tuulivoimayksikkö, että se ei kaadu siellä. Sitten on korot, kaikki on huomannut, korot vaikuttaa myös tuulivoimaan. Ja sen kannattavuuteen. Niin. Turbiinien hinnat, että erinäisistä syistä, eli se yksi yksikkö, mikä sinne pystytetään, niin plus 40% oli jossain hinnat noussut niissä, en tiedä missä ajassa, mutta joka tapauksessa niin tuhtiin hinnan nousu. Ja sitten totta kai, nämä on kuitenkin helvetin riskillisiä hankkeita, niin tuottovaatimukset näistä korkosyistä, rahoituksen tiukkuudesta, sitä ei niinku tarjota ovista ikkunoista sitä rahaa, niin nyt oikeasti tarkemmalla syynillä, oikein se on se, että täikammalla perataan läpi nämä kaikki hankkeet. Onko ne oikeasti toteuttamiskelpoisia? Niin, ja tässähän niin kuin päällimmäisenä syynä niin on se, että näistä ei saada kannattavia, kun Euribor on 4%. Tämä tulivoimalla puisto, mikä Suomeen syntyy vielä jonkun matkaa, niin tämä on oikeastaan kiitos nollakoron, jolloin nämä tällaiset hankkeet oli tosi kannattavia. Niin, 2022 oli se vuosi, milloin kaikki eniten rakennettiin. Nyt oli sitä backlogia parille vuodelle vielä tässä. Sen jälkeen näillä tiedoin se pysähtyi kuin seinä. Joo, ja se siis perustuu ihan siihen, että tuulivoima ei kannata, kun Euribor on 4%, koska kun sä laitat sen diskonttokoron siihen, se on 1 plus 0,4, niin hastumirke eihän siitä niin kuin netto present value arvosta tulee miinusmerkkinen. Niin ehkä ei vielä kannata nyt ihan jokaista kivihiilivoimalaa purkaa, kun katsotaan nyt, että mihin tämä homma nyt päätyy. Ne kannattaa tässä nyt joka tapauksessa purkaa, koska sitten sille löytyy vaihtoehtoja, vaikka tätä SMR-reaktoria ja aurinkopaneelia ja vaikka mitä, mutta Mutta kun me halutaan nyt olla energiaomavaraisia, eka pitää päästä siihen tilanteeseen. Totta kai. Ja tulivoiman osalta, niin se jäi nyt vähän silleen. No mutta sitähän pikotaan vielä. Sitä tulee lisää koko ajan. Asiat on hyvin, kiitos nollakoron. Tässä niin kuin taustalla niin kuin se, että siis kun viitekorko, Euribor oli miinusmerkkinen, niin sehän on selvää, että niin kuin oli paljon rahaa, joka etsi niin kuin sijoituskohteita, halusi sellaista pientä, kohtalaisen vakaata, turvallista, jo muutaman prosentin tuottoa. Tai nollatuottoa, kun ei se raha edes häviäisi tässä tilassa. Niin, ja sitten kun markkinoilta ei voinut sijoittaa niin kuin mihinkään sijareihin tai valtionpapereihin ja sitä kautta saanut
3-4% tuottoa, niin sitten löytyy kaikennäköisiä infrahankkeita ja rakentaminen ja tuulivoimat ja kaikki muut. Ja ne oli kannattavia. Siis näiden kannattavuus laskettiin sen pohjalta, että korko on 0. No nyt kun se on 4, niin mikään ei kannata ja nyt kaikki menee jäihin. Ei tässä sen kummallisempi juttu. Ei, mutta ehkä tässä nyt täytyy vielä sen verran toivoa, että nyt kun tämä huomataan, että niitä uusia lupahakemuksia ei tule, niin valtiokaan nyt ei sitä omaa kirstunsa avaa, ettei käy samalla tavalla kuin tuulivoiman alkuaikoina 10 vuotta sitten tehtiin niitä typeriä päätöksiä, että annettiin joku takuutuotantohinta näille ensimmäisen feissin tuulivoimalalle, ja se oli ihan niin kuin, että tulee tai ei, niin lupa painaa rahaa. Niin. Mutta katsotaan, mihin tämä nyt menee. Kuten näitä muitakin asioita, niin me seurataan kuin hailaivaa. Juuri näin. Sitten hei, eläkeläiset, te olette meidän erikoistarkkailussa, ja meillä on taas teille iloasiaa kerrottavana. No niin. Sekä nykyiset eläkeläiset ja semmoiset wannabe-eläkeläiset, koska nytten loppuvuonna, nyt on kiire. Nyt on taas ihan helvetin kiire päästä eläkkeelle. Eli jos sä oot nyt ylittänyt näitä ikiä, milloin sä voit oikeasti siirtyä eläkkeelle, niin jos sä haluat taas hyvät korotukset sun eläkkeeseen, niin loppuvuonna se pitää tehdä. Viime vuonna, kiitos inflaation, saatiin ennätyskorotukset eläkeläisille. Niin, kun siellä on indeksiehto. Niin, 6,8. Nämä on semmoisia korotuksia, että kukaan palkansaaja ei ole pystynyt mitenkään tämän tyyppisestä mannasateesta hyötymään Suomessa. Ei ole nähnytkään. Ei ole nähnytkään näitä. Meilläkin on palkka laskenut sen about 10% viime vuosina. Mutta ensi vuonna on ennakoitu, että tämä korotus olisi 5,9, eli melkein samaa leveliä. Ja tämä johtuu oikeastaan siitä, että nämä korotukset näihin eläkeindekseihin, ne perustuu 80% tämmöiseen ihan hintojen nousuun, ihan siis koettuun inflaatioon, ja 20% tähän palkkaindeksiin, eli miten palkat nousee. Ja palkat ei ole noussut samaa tahtia kuin hinnat, eli Suomihan on tässä köyhtynyt, mutta tämä köyhtyminen kompensoidaan 20% näille eläkeläisille. Ymmärrätkö? No, mä ymmärrän mitä sä sanoo, mutta en mä kyllä, täytyy nyt... Flora nousee kaupassa tiettyyn vauhtiin, niin eläkeläiset saa melkein saman korotuksen. Joo. Ja mutta nyt on taas semmoinen juttu, että viime vuonna, oliko lokakuu, niin oliko se 10 000 vai mikä oli se määrä? Siis googlatkaa, ihan älytön määrä niitä hakemuksia tuli, koska sun pitää päästä eläkkeelle, sun pitää saada se hakemus failattua tiettyyn päivään mennessä sinne. Niin, mutta eikö sä saa sen saman korotuksen joka tapauksessa? Jos sä tuut vasta tammikuussa, niin ei. Pitää olla kuulla, tiettyyn dedikseen mennessä. Mun mielestä sitä ei ole vielä kerrottu, mikä se dedis on. Eikö se ollut 1. päivä joulukuuta? No se saattoi olla, mutta se oli tässä syksyllä kuitenkin. Ja nyt on joulukuussa se oli. Niin. Ei se ole kuin pari kuukautta. Ei. Et jos sä haluat tämän noin 5,9 korotuksen eläkkeeseen, jo sen edellisen 6,8 lisäksi, niin nyt sun pitää rynnätä sinne. Ja idea ei ole se, että sä heittäisit lopullisesti hanskat tiskiin, vaan nyt sä otat nämä korotukset, kun ne on tarjolla, ja sen jälkeen sit sä voit lähteä vaikka keikkailemaan, sä voit palata takaisin työelämään, mutta jos valtio tämmöistä herkkuu tarjoaa, mitä se ei tarjoa palkansaajille, niin älkää olko tyhmiä. Tehkää niin kuin pitää tehdä. Totta kai. Et jos valtio ei haluaisi, että menisitte eläkkeelle, niin silloin tämä korotus olisi jotain muuta. Se olisi vaikka 0 tai prosentti, joka olisi paljon vähemmän kuin mitä palkat nousee. Mutta nyt se haluaa, että te menette eläkkeelle, niin menkää sinne eläkkeelle, mutta se pitää toimia tässä pari kuukauden sisällä. Juuri näin. Mä nopeasti googlasin, että mitä nämä tämmöiset eläkeindeksikorotukset on ollut sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana. Niin pois lukien nämä 2 vuotta, eli tämä viime vuosi ja tämä tuleva, niin ne on ollut semmoista 0 ja maks 3 pinnan väliin viimeiset 10 vuotta. Niin. Eli todella hikistä. Niin. Mutta nyt sitä mannaa tulee taivaalta, niin vain täydellinen typerys jättäisi tämän tilanteen käyttämättä. Eli siinä mielessä niin periaatteessa Suomessa, niin nyt kun on ollut inflaatio, niin eläkeläiset on voinut hyvin. Kyllä.
kaikki tuensaajat on voinut hyvin. Kyllä. Kaikki asuntotuen saajat, kaikki niin kuin, siis Kaikki muut paitsi palkansaajat. niin, just kaikki muut paitsi ne, jotka käy duunissa, koska niiden ansiotulo on pienentynyt. Joo. Lähtökohtaisesti noin hehtaarilukemaltaan 10%. Eli ne, jotka käy duunissa, niin niiden ostovoima on laskenut 10%, ja eläkeläisillä ja kaikilla muilla on periaatteessa tullut täysmääräinen korvaus, tai enemmän kuin itse asiassa täysmääräinen korvaus tuosta inflaation aiheuttamasta pahasta. Kyllä, siellä illanvietoissa tanssitaan lambadaa aamustilta. Tekarit hampaassa ja tekon lonkkanivel kyljessä. Mutta katsotaan, toivottavasti saadaan taas ennätysmäärä hakemuksia sitten, että ihmiset pääsee eläkkeelle tästä oravanpyörästä, eikö niin sitten? Juuri näin, no ei jätetä sanomatta, mutta niin kun nuorison kannattaa varmaan vähän miettiä asioita sen oman eläkkeensä kannalta. Niin, pitäisikö nuorison ottaa karttapallo esiin ja miettiä sitten, että hei, missä me oltiinkaan niin kuin nytten, mitä mä muistan maantiedon tunnut, mitä nämä muut maat oli täällä? Niin. Kartta pyörittää vähän sitä. Ja kaikki kuumakallet, niin kuin yksinvaltiaat ja muut sekopäät, niin ne asuu muuten pohjoisella pallonpuoliskolla, että siinä mielessä kannattaa ehkä harkita jopa sen niin kuin eteläisemmälle pallonpuoliskolle siirtymistä, että Australia on ihan kiva maa, se on niin kuin, australaiset on parempia amerikkalaisia, että siellä käyneenä niin voin suositella. Ja karttapallo, siinä on sellainen akseli, sä voit kääntää sen ympäri. Etelästä tuleekin pohjoinen. Se on helpompi tutkia kuin silleen, että sä menet sinne Joo, mutta sitten kannattaa muistaa se, että siellä sitten niin kuin eteläisellä pallonpuoliskolla, kun hankee kämppää, niin ne ikkunat, jos tykkäät auringosta tai ilta-auringosta näin, niin ne pitää sojottaa vähän eri suuntaan kuin täällä. Että sulla on niin kuin lounaaseen ikkunat, niin, joka takaa täällä päin maapalloa, niin tällaisen niin kuin mukava ilta-auringon niin kuin illalliselle, kun sulla on illalliskutsut ja näin, niin siellä eteläisellä pallonpuoliskolla se onkin sitten, mikä se nyt onkaan, ei lounas, vaan luode. Luode, joo. Ja toinen juttu on se, kun peset Northwest kuitenkin. Ja peset hampaita ja lasket vettä siihen lavuaariin, se ihmettelee, mitä ihme tässä jotain niin kuin outoa, niin se pyöre siinä lavuaarissa, se pyörii toiseen suuntaan. Joo, sekin on se on todella, todella rasittavaa. Mutta jos sä pystyt nämä kaksi juttua jollain tavalla hanskaamaan sitten, että ne ei tule semmoiseksi niin ylivoimaiseksi esteeksi, niin hei, se karttapallo voi olla hyvä sijoitus. Juuri näin. Mutta sitten, haluatteko te kuulla kummitustarinaa seuraavaksi? No. Halutaan, ehdottomasti, totta kai. No sitten, kerrotaan semmoinen. Me puhuttiin tässä ehkä vuosi sitten, en muista tarkkaan parinkin otteeseen, puhuttiin semmoisesta kuin El-vytyspaketista. Okei. Eikö kuulostaa aika espanjalaiset tämmöinen? Kyllä. El-vytyspaketti. Joo. Suomalaiset sanoisivat sen elvytyspaketti. Niin. Mutta idea on se, että se on palannut kummittelemaan. No kui? Eikö tämä ollut se ainutkertainen sopimus, jossa yhteisvastuu kirjattiin sinne pienellä painetulla brändillä vasta sitten, kun se superkokous oli pidetty? Eikö se ollut se? Se oli se. No miten se nyt enää voi tulla uudestaan kummittelemaan? Kummittelemaan, koska suomalaisiahan nyt kusetettu rankasti tässä paketissa. Niin, totta kai. Alun perin mä luulen, että se oli ehkä 2 miljardin luokkaa oli laskeskeltu. Mä haluaisin korjata ton. Ei meitä kusetettu. Ei vai? Ei. Mitä siis? Että me ollaan vaan hyväksytty se, että me tiedettiin kaikki ja mikä ne on tullut yllätyksen, niinkö? Juuri näin. Me tiedettiin se sitten. Kyllä. Suomella on joku ongelma, joku tällainen, joku psykologi osaa selittää tämän paremmin, mutta suomalaisilla päättäjillä on joku tällainen lammasongelma tuohon EU-hun päin, eli sieltä ei voi vaatia mitään, ja sinne niin päinvastoin niin me uhrataan Suomea, suomalaisuutta, suomalaista varallisuutta, kaikkea mahdollista, niin me uhrataan se EUn alttarille. Tarkoitatko, että suomalaiset on sellaisia pääsiäislampaita ja valeilee sitä minttuhyytelee tuohon päälle ja tarjollaan sitten jollain hopeavarilla se EUlle, niinkö? Joo, ja mä en henkilökohtaisesti, itse asiassa, mä en ymmärrä, miksi se on näin, että mikä ihmeen niin kuin tällainen niin kuin Jumalan statuksessa tai joku tällainen kaikkivaltia statuksessa niin kuin EU ja Bryssel on. Mähän olen siis tehdä nyt tämä asia taas selväksi itsekin niin kuin EU-myönteinen,
mutta siis eihän se sitä tarkoita, että me niin kuin annamme itsestämme kaiken mahdollisen pyyteettömästi ja ollaan niin kuin nössöjä, vaan siis EUhan on systeemi, rahanjakosysteemi myöskin, lupienhakusysteemi, mikä ikinä. Ja siellähän pitää olla vaatimassa. Meillä oli niin kuin noin 100 jaksoa sitten tai 200 jaksoa sitten sellainen jakso, missä meillä oli ehdotuksia niin kuin uusille ministeriöille, mitä Suomeen pitäisi perustaa. Ja siellähän oli se yksi aivan loistava kaikki rahat irti EUsta ministeri. Onko semmoista nyt? No ei ole Suomessa sellaista. Kaikkialla, siis muissa maissa niin se tulee niin kuin annettuna, että kaikki ministeriöt, niin se on kaikki ministeriöt, mitä on olemassa ylipäätänsä minkään muun maan hallinnossa, niin ne lähtökohtaisesti ensisijaisesti miettii. Se ensimmäinen asia, mitä ne aina miettii joka aamu, kun ne käy kahvikoneelta hakee sen ekan kahvikupin kahvia, on se, että miten minä tänään saan rahaa irti EUsta. Niin se on ollut muissa maissa ministerien soveltuvuuskokeessa se ensimmäinen kysymys. Joo, ja se on pitää selvittää, se pitää läpäistä ja se on hirveän tiukka seula. Ja se on 80% painolla siinä seulassa, että se on aika merkityksellinen ominaisuus. Sitten sen jälkeen tulee kaikki valtio-oppia ja se, että osat käyttäytyy ja osat tanssia ja osat käyttää haarokkaiveista ja muuta tällaisia. No miten se, eihän siitä tule mitään. Mä nyt muistan monta maata EU:ssa, mutta sanotaan, että siellä on 27 maata. Suomi on yksi niistä. Jos siellä olisi 26 tämmöistä nationalistista, kotiinpäin vetävää. Ei ne ole äärinationalistista, ne on niin kuin täysin maalaisjärjellisiä, että hei, meillä on tämä yhteinen himmeli, koska tämä on hyvä juttu meille kaikille, mutta totta kai se tarkoittaa sitä, että me sitten myöskin yritetään kaikki vetää niin paljon kuin ikinä voidaan kotiinpäin. Okei, uusi vertauskuva. 26 ahnasta sutta ja 1 pääsiäislammas on siellä kokouksessa. Kyllä. Ja sitten ne sudet miettii keskenään, että hei, kenet me syödään nyt tänään? Ja sitten Suomi, joka on se pääsiäislammas siinä, se hyppää siihen se ehdottaa, että hei, miten isolle pitkälle pöydälle sitten, että mä valelen nyt itseni vähän tätä minttuhyytelöä tähän, niin käykää kimppuun. Joo, että mä suosittelen tällä hetkellä potkaa. Että se on erityisen hyvässä muodossa, kondiksessa. Että viekää kaikki. Niin. Mutta hei, syökäämme on elävältä. Mutta jos nyt palataan tähän elvytyspakettiin. Hetkeksi, joo. Me mentiin vähän sivuraiteille tässä hommassa. Itse asiassa se ollenkaan, koska tämä on ihan sama asia. Niin. Mutta nyt mä referoin tätä Iltalehteä tässä. Ja Suomi tulee tästä paketista tämän hetken tietojen mukaan maksamaan 4,6 miljardia. Tämmöinen yksittäinen investointi. Ja se piti olla tarkkarajainen. Siis tämä elvytyspaketti. Elvytyspaketti. Eli me maksetaan 7, me saadaan 2 ja nettona siis hävitään sen 4. Niin, eli periaatteessa Suomi on sitoutunut maksamaan 7,2 koko paketista ja saa 2,6 takaisin. Niiden netto on se 4,6 tällä hetkellä. Mutta koska tämä on niin helvetin tarkkarajainen määritelty paketti, niin täältä tulee tämmöisiä niinku kummituselementtejä tähän, kun tämän piti olla silleen tiedossa, että se on tossa se summa. Mutta nyt tämä paketti on rakennettu sillä tavalla, että tämä joku komission vehikkeli, mä en edes tiedä mikä se on siellä taustalla, se on laskenut tätä lainaa, millä tämä koko paketti rahoitetaan, ja sitten nämä jäsenvaltiot maksaa sen lainan pois. Pro rata-osuuksia. Kyllä, ja se on siitä tulee tuo 4,6. Mutta tällä lainallakin on oma korkokustannus. Ja tässä markkinatilanteessa, koska tämä oli niin hemmetin tarkkarajainen määritelty paketti, sitä ei voitu laittaa, en ymmärrä miksi, kiinteällä korolla, että se on se yksi paketti, tällä korolla, ottakaa tai jättäkää markkinoille, markkinoilla olet ottanut, me oltaisiin ikinä kuullut tästä kummittelusta, mutta nyt se oli varmaan pistetty jonain flotarina liikkeelle, eli vaihtuvakorkoisena lainana, ja nyt se korkokulut on räjähtänyt tässä paketissa, jo ennen kuin paketti olisi kunnolla paketoitu. Siis mieti, saanko mä vaan sanoa tämän? Mitä sä haluat sanoa nyt? Että tämä elvytyspaketti, niin päätettiin nollakorkoaikaa. Tai ennen itse asiassa negatiivista korkoaikaa. Sitten mentiin negatiiviselle korkopuolelle, jolloin kun tämä joka tapauksessa oli tarkoitus rahoittaa sillä tavalla, otetaan se laina, lasketaan liikkeelle se laina, ja sitten valtiot maksaa sen lainan pois, maksaa takaisin tämän lainan niin kuin velkojille.
olisiko, niin kuin jos niin kuin oikeasti markkinakorko on miinus 0,5%, niin olisiko ollut järkevää laskea liikkeelle se koko helvetin laina laakista? Sä olisit saanut yli sen 800 miljardia, mikä se lainan koko nyt oli. Se oli suunnilleen jotain sellaista. Niin jos sanotaan, että jos se olisi ollut 800 miljardia se lainan määrä, olisi laskenut liikkeelle sen koko höskän silloin, niin sillä liikkeeseen laske hetkelle oltaisiin saatu yli 800 miljardia, koska oli negatiivinen korko. Ja jos ei se olisi mennyt kaupaksi, niin Euroopan keskuspankki olisi voinut ottaa se oma tasensa niin kuin kaikki Euroopan keskuspankki olisi aivan hyvin voinut ottaa se oma tasensa. Ja näin ollen tämä siis tarkoittaa sitä, että kun se olisi laakista laskettu liikenteeseen, niin me oltaisiin saatu ne rahat, EU olisi saanut ne rahansa täysmääräisesti, ja sitten se on niin kuin markkinoiden ongelma, että millä tasolla sillä käydään kauppaa sen jälkeen. Eikö niin? Kyllä. Eli silloin me oltaisiin tiedetty täsmälleen, että niin kuin minkälainen kustannus tästä syntyy. Niin, tämä ei ole tarkkarajaista pakettia nähnytkään. Tässä kerrotaan, että täällä budjettikausilla 21-27 vuosi, että lisälasku korosta olisi semmoinen 75-80 miljoonaa vuosittain, eli yhteensä yli 500 miljoonaa. Ja se 500 miljoonaa tulee tämän 4,6 miljardin päälle, eli kokonaispaketin hinta Suomelle on tällä hetkellä jo yli 5 miljardia, ja se taitaa se jatkuu se vielä se seuraavalle budjettikaudelle sen maksu, että se voi olla vieläkin enemmän. Miettikää nyt sitä. Ja tämäkin tämmöisen 5 miljardin tämmöinen päätös tehtiin silmää räpäyttämällä tai räpäyttämättä, vaan jossain Suomen eduskunnassa viime kaudella. Siis tämä on puolet tästä tämän vuoden 10 miljardin alijäämästä. Ja tämmöistä se on, hei. Ei, mutta siis on oikeasti. Jos Rahapodikin sanoi, mekin ollaan puhuttu siitä, että nyt 100 miljardin laina liikenteeseen nolla korolla. Se juna meni jo kyllä. Se juna meni, mutta siis mehän huudettiin tätä. Siis siitä periaatteessa ei liittynyt tähän elvytyspakettiin, mutta siis sehän oli se pointti, että kun korko on negatiivinen, silloin lasketaan liikkeeseen lainaa, jota ei käytetä kulutukseen, vaan käytetään investointeihin, jotta saadaan Suomen talous ja talouden edellytykset niin kuin uuteen asemaan. Oikeasti, että se 15 vuoden paikallaan polkeminen olisi lähtenyt, niin kuin, siinä olisi ollut jonkunnäköiset kasvun edellytykset olemassa. No ei laskettu liikkeelle sellaista lainaa, mutta sitten se, että kun elvytyspakettikin oli jo päätetty, niin miten metissä ei laskettu liikkeelle sitä lainaa saman tien? Kyllä sä voit kiroilla. Kyllä sä voit oikeasti kiroilla. Mutta niinku oikeasti. En mä tiedä. Siis meillähän on niinku virkamieskoneistossa täysjärkisiä ihmisiä. Miten helvetissä tällaista niinku pääsee tapahtumaan? Hyvä Martti, nyt sitä tunnetta peliä. No niin. Joo. No, mutta siis niinku oikeasti, miten tämä on mahdollista? No siis elvytyspaketillahan esimerkiksi Italia oli yksi iso saaja tässä. Et suomalaisethan nyt kustantaa tällä 5 miljardilla niitä kämppäremontteja sun muita siellä Italiassa. Niin ja sitten tulee tämä luonnon ennallistamisjuttu, että se maa Euroopassa, jolla on eniten metsää ja puuta per capita, niin se maksaa korvauksia Italialle, jolla ei myöskään ole mitään. Mutta suomalainen tietää, että se italialaisilla, ne saa rahaa tästä paketista, mutta kukaan suomalainen ei tiedä, mitä Suomi sai tästä paketista. Jos nyt tehdään Galluppi kadulla 100 tyyppiä, kerro mulle, mihin Suomen saamat elvytysmiljardit on mennyt. Kukaan ei osaa sanoa mitään. Että jonnekin ne vaan tungettiin. No niin, tässä on vielä ehkä semmoinen, että jossain vaiheessa se kuppi menee sillä tavalla nurin, että joku pitäisi raahaa jonkunnäköisen valtakunnan oikeuteen. No siis itse asiassa, niin jos niin kuin yrityksissä hallituksella on lopullinen päätös, tai siis vastuu asioista, oli se hallitus niin kuin eläkeyhtiö tai pörssiyhtiö tai listaamaton yhtiö, niin sillä hallituksen jäsenillä on henkilökohtainen vastuu typeryksistä, niin on se vähän kummallista, että niin kuin tässä niin kuin poliittisessa himmelissä ja EU:ssa ja komissiotasolla ja mitä ikinä, niin kukaan ei ole vastuussa yhtään mistään. Että onhan siis aivan loistava duuni. Sä niin kuin järkkäät itseäsi vaan tonne noin niin kuin eduskuntaa ja hei, mä nyt oon täällä ja syön niin kuin kampaviinereitä ja niin kuin väittelen vasureiden kanssa ja ollaan vihaisia ja riidellään siitä, mitä joku on tehnyt 100 vuotta sitten.
samalla kun koko talous menee niin kuin ihan Kankkulan kaivoon, Suomen niin kuin kasvun tulevaisuuden näkymät on miinusmerkkisiä, ja maahanmuuttokriittisyyttäkään ei saa olla, koska se on rasismia. Tämä on niin kuin mennyt niin naurettaville tasoille tämä koko homma, ja munhan ei pitäisi näin sanoa, mutta sanoinpahan nyt kuitenkin. Niin, mä luulen, että tämä on ehkä sitä kadumiehen tuntoja täällä, kun kattelee näitä ja sitten alkaa ymmärtää näitä, että kyse ei ole muutamasta miljoonasta, vaan miljardeista, ja se on Suomen mittakaavassa, niin se on iso luku. Joo, se on ehkä se, että täytyisi ymmärtää, että nämä rahat on revittävä jostain, ja aina kun nämä rahat on revittävä jostain, se 5 miljardia, niin se on pois jostain muusta. Ja se tarkoittaa sitä, että se on niin kuin, jos joku haluaa kaataa, niin kuin, upottaa soten niin kuin miljardeihin, sen sote-tehottomuuden ja tällaisen, niin kuin, siis valtion piikkihän on auki, niin mikään hän ei pidättele tietenkään, niin kuin me tiedetään, siellä on nyt joku keskiporras, niin siellä jengi reppii jotain 15 tonnin kuukausipalkkoja ja saa vielä niin kuin korvauksia siitä, että niillä on kokouksia. Että kokouspalkkioita, niin. Sillä, että se on sun duuni, pitää niitä kokouksia, mutta totta kai mä pidän niitä kokouksia, jos siitä vielä palkkiot maksetaan. Niin, ja sitten jos sä ilmestyt vielä työpaikallekin, niin siitä tulee duunia, tai siis niin kuin korvauksia. Anyways, niin. No, kai te nyt ymmärrätte tämän rahapodiformaatin. Eihän mä nyt niin innoissaan näistä esimerkiksi niistä eläkeläisten korotuksista ollut. Tämä on sarkasmia. Tämä on sarkasmia siihen, että tämä on niin kuin sinänsä vähän jopa päätöntä, että tämmöisiä tulee. Et miettikää nyt, että oikeasti mikä tätä maata pitää pystyssä, se olisi niin kuin työnteko. Ja sille, että kannusteet siihen, että lähet aamu 7 duunia, painat jopa niin kuin pari tuntia ylimääräistä ihan siitä ilosta, että se on niin hemmetin kivaa. Mä en tiedä, mitä tässä on oikeasti tapahtunut, kun tuntuu siltä, että niin kuin, kaikki kampit, että suomalaiset kampittaa enimmäkseen toisiaan. Me kampitetaan toisiamme päivästä toiseen, ja sitten vielä niin kuin poliittisella tasolla tai niin kuin suhteessa EU-hun, niin me vedetään sellaiset riippakivet niin kuin nilkkoihin ja kaulan ympäri ja vielä ketjuihin niin kuin kiinni johonkin isoon kivipaasiin, joka pitää vetää niin kuin siellä maratonjuoksumatkalla, että ei vaan olisi mitään saumaa, että me niin kuin pystyttäisiin nousemaan tästä 15 vuoden niin kuin kuopasta. Siis Suomen talous ei ole kasvanut 15 vuoteen. Jollain hemmetin tavalla niin kuin luulisi, että tämä kriisitietoisuus olisi ihan nextillä levelillä. Siis siitä, mitä se on. Ja sitten näitä tällaisia. Se on elvytyspaketti, niin se oli ihan posketon juttu. Siis ihan käsittämätön. Ei sillä ollut mitään tekemistä koronan kanssa. Ja se pointti, miksi se on käsittämätön, voi olla yhteistä velkaa niin kuin periaatteessa. Mutta jos se vaatii sitten se, että meillä on yhteinen niin kuin päätösvalta siitä, että mihin se raha menee. Se ei voi olla niin, että me päätetään, että nyt laitetaan helvetin isolla kasa rahaa tohon noin, ja sitten kaikki käyttää sitä niin kuin parhaaksi näkee. Siis ei tietenkään. Jos pitää jotain rahoittaa, niin sitä pitää myöskin voida päättää siitä, että mihin se raha menee. Ei voi, mieti nyt sitä, että sä rahoitat mua, sanot mulle 1 miljoonan ja mä teen sillä rahalla ihan mitä vaan. No niinhän se kävi, koska eihän millään maalla ole kontrollisia toisen maahan kulutuksia, että mihin se rahat laittaa. Niin, ja tämä on se ongelma tässä yhteisvastuullisessa elvytyspaketissa, eli se, että niin kun meillä on yhteinen velka, että jos Italia menee konkkaan, niin suomalaiset maksaa. Mutta suomalaiset ei voi millään tavalla ohjata sitä, että miten italialaiset käyttää sen rahansa. Ne voi käyttää sen vaikka keittiöiden remppoihin. Ja joka on siis sinänsä ihan kiva juttu, mutta se ei kasvata Italian talouden tuottavuutta millään tavalla, eikä paranna siis Italian talouden niin kuin velankantokykyä millään tavalla. Ja näin ollen niin se todennäköisyys, tässä on tällainen asymmetria, että muut antaa fyrkkaa ja toiset antaa sen palaa. Ja siinä sitä sitten ollaan. Niin, että jatkossa mä sanoisin, että EUllahan onko se 6 vai 7 vuotta tämä budjettikausi, niin sieltä budjetin sisältä pitää ne rahat ottaa. Jos tämmöisiä paketteja tehdään, sä otat ne rahat sieltä sisältä ja sit sä vähennät jotain muuta käyttöön. No sitten maajussit ja ilman tukiaisia tai jotain muuta. Et se on paljon parempi järjestellä sitä sillä tavalla, kuin vaan tämmöisiä yksittäisiä paketteja, mitkä sitten lopputulos on ihan katastrofi.
Joo. Mutta nyt me siirrytään seuraavaan aiheeseen. No toivottavasti se on vähän helpompi. Mutta sekin liittyy jollain tavalla EU:hun. Ei. Kyllä. Ei taas. Mikä? Ei tää, joo, voi ei. Eli nyt on semmoinen juttu. Mä en tiedä, miten tämän otsikoisi. Kun mä kuulin tästä, niin mulla tuli eka mieleen Sammon ryöstö. Eli kaikki muistaa Kalevala. Siellä oli se sampo, se rahasampo, mikä tako suomalaisille vaurautta. Juu. Seppä Ilmarinen hoonasi sitä aamusta iltaa, piti sen käynnissä. Sitten oli Joukahaisi ja mitään Impi, sitä tätä souti Venäjällä. Ja, siis, tappeli keskenään. Tappeli keskenään ja pohjanmiehet hyökkäsi jostain ja jotain tämän tyyppistä. Mutta yhtä lailla tässä voisi olla kyse siitä, että EU haluaa tehdä Suomesta tämmöisen Afrikan. Joo, siis tässä ei ole kyse samoin ryöstöstä, vaan tässä on kyse siitä, että suomalaiset taas tässä kyltymättömässä tahdossaan uhrata itsensä EUn alttarille, niin on kantamassa tämän Suomen sammon nyt sitten sinne Brysseliin. Eli ottakaa tästä. Suomen sampo kannetaan, lähetetään Brysseliin vähän samalla tavalla kuin pääsiäislampaat minttuhyytelössä. Joo, tästä jaksosta tuli, tämä on kyllä niin oikeasti turhauttava jakso, että mä en tiedä jaksaako kuuntelijatkaan kuunnella, mutta siis tosiaan EU:ssa päätetään nyt torstaina, kun te kuuntelette tätä, niin se on todennäköisesti jo päätetty. Uusi direktiivi siis menossa läpi. Ja se direktiivi on sellainen, joka vaikuttaa Suomeen tällä tavalla, että ulkomaalaiset kaivostoimijat saisivat oikeuden kaivostoimintaan Suomessa löysennetyllä ympäristönsuojelulla ja nopeutetulla luvituksella. Ja tämä perustuu siis siihen, että EU haluaa kasvattaa tavallaan huoltovarmuuttaan. Eli nyt kun on ollut geopoliittisia kriisejä, Venäjä hyökänä Ukrainaan ynnä muuta, niin nyt ollaan jotenkin havahduttu siihen, että olisi hyvä, jos me oltaisiin pärjättäisiin omillamme. Ja niin, katsottu EU-laajuisesti juttua, huoltovarmuus, mietitty siellä Brysselissä ilmansuunnat. Hetkinen, etelässä, siellä on Kongo, siellä on lapsityövoimaa, vähän huono paikka nyt näitä tärkeitä, vaikka akkuteollisuuden metalleja ja mineraaleja louhii sieltä. Sitten itä, siellä on sota Ukrainassa, siellä on Venäjä, sieltä ei tule mitään. Kiinasta halutaan eroon, itäkään ei kelpaa. Länsi, mitä sieltä löytyy? No siellä on meri, siellä on vaikea louhia yhtään mitään. Joo. Pohjoinen on ainoa ilmansuunta, minne täältä Brysselistä voidaan lähteä. Ja mitä sieltä löytyy? Sitten taas se karttapallo käteen sitten pyörittelee sitä. Suomi ja täältä maaperästä löytyy kaikki näitä metalleita, mitä tässä EU-laajuisessa omavaraisuudessa tarvitaan, näitä strategisia, jes me ollaan omavaraisia, mutta hei, eihän täällä ole tarpeeksi kaivoksia. Tehdään asialle jotakin. Joo, joten nyt tehdään direktiivi. Eli Suomi on Euroopan ainoa maa, jonka maaperästä löytyy kaikkia akkutuotantoon nykyisiä tulevia tarvittavia metalleja. Kaikkia. Jes, hyvä. Ainoa maa EU:ssa. Kohta tulee rahaa, niinkö? Ja nyt määrätään direktiivi, että me lähdetään kaivaa pois se sieltä Suomesta. Eli hetkinen nyt, että Suomi on tämmöinen oma suvereeni maa, omat lait, päättää sitten, että miten tätä elinkeinotoimintaa, yhteiskuntaa pyöritetään, että vaikka matkailu, missä asutaan, niin poispäin. Mutta nyt tulee täältä EUsta, Brysselistä joku direktiivi, mikä ajaa ohi tästä kansallisesta lainsäädännöstä. Se on niin kuin kansallisen lainsäädännön yläpuolella. Oho. Ja tässä ajetaan nyt tällaista direktiiviä, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että se kaivostoiminnan aloittamisen luvitus, niin se saa kestää vain 12 kuukautta, korkeintaan 24. Se on aika lyhyt aika. Joku kaivosfirma keksi, että hei, nyt me aletaan kaivaa tuosta noin, me vedetään tuohon tuollainen Helsinki-Vantaan lentokentän kokoinen avolouhos tai mitä ikinä, niin se lupa pitää antaa 12 kuukaudessa ja poikkeuksellisesti 24 kuukauden sisällä, mutta sitten se pitää lupa antaa, eikä sitä voi evätä esimerkiksi siksi, että kaivostoiminta olisi haitallista ympäristölle, koska EU nyt tarvitsee nämä jutut. Se on päättänyt, että se tarvitsee nämä. Se on taustalla on EUn huoltovarmuusajattelu. Me kaikkien täytyy nyt puhaltaa yhteen hiileen tässä. Ja Suomen täytyy nyt
bendoverina tässä pyllistä oikein kunnolla nyt. No eduskunnan suuri valiokunta on siunannut tämän komission ehdotuksen jo kesäkuussa. Aha, eli lisää kaivoksia tänne. Mutta tämähän nyt tarkoittaa sitä käytännössä. Eli heti kun tämä on voimassa, niin semmoinen ulkomainen salkkumies tulee tuonne Pohjois-Suomeen, kävelee sinne kunnanvirastoon, kertoo, että nyt lähtee lupahakemus käyntiin. Me ollaan tehty koeporauksia täällä. Niitä on ollut ympäri Suomea käynnissä. Ja sitten on tämä julmettu lobbaaminen Brysselissä, että tämä luvitus saadaan kondikseen. Ei tarvitse enää lobata. Ja sitten alkaa kello tikittämään. Seuraavassa vaiheessa ne lähettää karjavaunut tuonne Lappiin. Saamelaiset ja porot pakataan niihin ja viedään sieltä pois, koska sinne tulee se kaivos. Onko tämä se mielikuva, mitä mä saan tästä aiheesta, niin onko mä oikeassa? No tämä pitää ensin, sä oot tavallaan oikeassa, mutta sä unohdat yhden asian. Tämä luvitus pitää olla helppoa ja sitten tämän kaivostoiminnan pitää olla halpaa. Ai halpaa? Joo. Eihän EU halua maksaa tästä mitään. Siis eikö nämä saamelaiset ja porot saa minkäännäköistä ruskeat kirjekortta mukaan, kun ne pakataan niihin juniin ja lähetetään etelään? Ei, kun se pointti on se, että ulkomaalaiset kaivosyhtiöt saa tulla Suomeen, saa ryhtyä kaivostoimintaan ja sitten nämä sotkut, minkä tänne syntyy, niin se Suomi hoitaa sitten ne hommat pois. Eli kaivetaan se kaivos, viedään metallit, maksetaan joku pieni nimellinen korvaus siitä ja sen jälkeen maisemoinnit ja loppuhoidot ja kaikki, kun se kaivostoiminta päättyy 10, 20, 50 vuoden kuluttua siellä Suomen kontolle vai? Joo. Eikö tämä vähän hölmälä se homma? No onko? Siis tämä ei ole mitään muuta kuin hölmöläisen hommaa. Siis Suomessa on 0,6% kaivosvero ja lisäksi annetaan sähkövero anteeksi. Eli kun nämä kaivostoiminta on aika sähköintensiivistä, niin se saa niin kuin sen sähköveronkin anteeksi ja sitten ne joutuu maksamaan sen 0,6% kaivosveron. Ja se oli jostain metallin hinnan verotusarvosta. Siis jotain niin kuin tällaista. Käytännössä miettikää tätä, jos on 0,6%, niin se on käytännössä ei yhtään mitään, ei yhtään mistään. Se on juuri näin. Yhdysvalloissa kaivokset maksavat 21% veroa metallin arvosta. Eli se metalli, joka on kaivettu sieltä veksi ja lähdetään kuskaan jonnekin, niin se on 30-40-kertainen hinta siitä, mitä Suomessa tulee olemaan. Joo. Norjan verottaa öljyntuottajilta 78% tuotoista. Ja kehitysmaissakin raaka-aineen vientiä verotetaan. Siis pysähdytään tämän äärelle hetkeksi. Siis se logiikka on tämä. Ei tässä ole logiikkaa. Ei, mutta siis niin kuin, mikä tässä niin kuin kaikki muut maat maapallolla on tämän jo ymmärtänyt, jopa kehitysmaat. Että jos maassa on raaka-aineita, on se sitten öljyä, kaasua, mineraaleja, rautaa, kobolttia, niin kuin mitä ikinä, niin sehän on sen maan asukkaiden omaisuutta. Nykyisten, elossa olevien ja kaikkien vielä syntymättömien sukupolvien omaisuutta. Koska sen maan sisällä on jotain resursseja, jolla on jonkunnäköinen markkina-arvo, niin se kuuluu siis kaikille niin kuin maan kansalaisille. Ja koska se on näin, niin kun sitä sitten hyödynnetään, niin sitä verotetaan sitä niin kuin kyseisen raaka-aineen vientiä rankasti, koska totta kai, jotta maan nykyiset ja vielä syntymättömät sukupolvet hyötyisivät tästä tekemisestä jollain tavalla. Ja se on kertaluontoista tekemistä. Se voidaan ottaa vain kerran se voidaan ottaa vain kerran veksi ja sitten se on loppu. Ja eikä siinä vielä kaikki. Onko joku kuullut Norjan öljyrahastosta? Se 1000 miljardia, se mikä oikeasti omistaa 3,4% koko maapallon kaikista yrityksistä. Se öljyrahasto. Joo, se öljyrahasto siis perustuu siihen, että norjalaista öljyä on verotettu se 72% tuotoista. 78, sori. Niin siitä on tullut rahaa, jotka on laitettu siihen norjalaiseen öljyrahastoon, jota sitten hallinnoidaan sillä tavalla, että se öljyrahasto ostaa osakkeita ympäri maapalloa ja nämä osakkeet tuottaa ja näin ollen kasvaa korkoa korolle myöskin vielä syntymättömien norjalaisten sukupolvien hyväksi. Tämä on se juttu. Näin raaka-ainemaat toimii. Se on kansallista omaisuutta, sitä pitää verottaa, jos sitä lähdetään viemään jonnekin, ja niillä rahoilla ei makseta kaikennäköisiä
luottoja, vaan se sijoitetaan niin tuottavasti, että se tuottaa jotain hyvää forever after. Tämä on niinku se modus operandi, MO, näin tehdään. Ja Norja on meidän läheinen maa, meillä on hyvät yhteydet sinne, niin jotenkin tuntuu, että se tietotaito sieltä, se ei ole valunut yhtään sieltä Norjasta nyt tänne Suomeen. Että jos Suomelle ei ole öljyä, mutta Suomelle on ehkä näitä mineraaleja, metalleita, kaivosmahdollisuuksia, niin joku samantyyppinen järjestely voisi sopia tänne. Mutta herra jestas, siis Suomessa on niin kuin tämän ilmastokriisin avainmateriaaleja, jota koko EU tarvitsee. Näitä löytyy vain Suomesta, täältä löytyy kaikkea, mitä tarvitaan. Tämä on, pitääkö tämä kirjoittaa auki? Tämä on niin kuin, me ollaan nyt Norjan asemassa. Norja löysi joskus öljyä siinä vaiheessa, kun ihmiskunta käytti helvetisti öljyä. Nyt Suomessa on kaikki niin kuin akkoteknologiaan, kaikkeen niin kuin sähkön säilyntään tarkoitettua materiaalia. Ja tämä on niin kuin meille lottovoitto. Ei sitä anneta pois, hyvät hyssykät. Et sä tarjoa näitä metalleita nyt hopeatarjottamalla EUlle vai? Ei, tietenkään. Mutta EU tekee direktiivi, se pitää saada halvalla, se pitää saada helposti. Mepit, herätkää nyt siellä. Siis jos te ette vielä painanut niin kuin kyllä tai jotain, pistäkää tämä niin kuin pöydälle tämä päätös. Tästä nyt tehdään täysuukkari. Tämä tuli mullekin tietoon 2 päivää sitten tämä koko homma. Ei ole muuten rahapodilaisten asia pitää niin kuin tällaisista asioista selkoa, mutta tuli kuitenkin. Ja tämä pitää laittaa jäihin, ymmärrättekö te? Me ei voida niin kuin suostua siihen, että EU vie Suomen maaperästä suomalaista niin kuin, raaka-ainetta halvalla ja helposti. Ei. Siihen me ei suostuta. No ei todellakaan suostuta. Ja vielä paremmin pitäisi oikeastaan määrittää niin, että sitä meidän raaka-ainetta ei saa viedä Suomesta muuta kuin jalostettuna, jolloin me saadaan vielä enemmän verotuloja. Eli ei sitä, että kärrätään kaiken näköistä kiviaineesta tästä näin johonkin laivaan, joka ajelee Saksaan, josta ne tekee kaiken näköistä kivaa, jonka ne myy meille takaisin niin kuin tolkuttomilla katteilla, vaan me todetaan, että joo, Suomi haluaa ehdottomasti kantaa kortensa kekoon EUn huoltovarmuuden kannalta, mutta se tehdään tällä tavalla, että Suomesta ei lähde mitään tällaisia aineksia muuta kuin valmiina akkuina tai muina tuotteina, tätä suomalaista raaka-ainetta, johon tätä suomalaista raaka-ainetta pystytään hyödyntämään. Se pointti on se, että kun se jalostusarvo on matala, eli pelkkää kivimurskaa, niin sen tonniarvo on matala. Jos sen jalostusarvo on korkea, eli ne akut on tuotettu täällä, se on valmis tuote, niin sä saat paljon enemmän fyrkkaa siitä samasta raaka-aineesta, kuin jos sä vaan kärräät sen raaka-aineen ulos. Ja siis totta kai, siis meidän täytyy jotenkin kelata nauha, tajuta, hei, me ollaan niin kuin tällaisessa niin kuin meillä on niskalenkki-ote EUsta. Me sanotaan, että joo, suomalaiset, me ollaan tosi huolissamme EUn huoltovarmuudesta ja näin ollen, niin me ollaan nyt päätetty, että kaikki Euroopan valtiot saa investoida vähintään 100 miljardia edestä tänne näin niin kuin tällaisiin erinäisiin tuotantolaitoksiin, joilla hyödynnetään tätä meidän raaka-ainetta ja sitten me myydään tämä teille markkinahintaan. Mietipä nyt, että tuossa meillä oli elvytyspaketti. Sama mekanismi, mutta se on nimeltään huoltovarmuuspaketti. Siinä on 27 maksajaa, kaikki EU-maat, mutta yksi saaja, Suomi. Otetaan se taas se 800 miljardia rahaa käyttöön, mutta sillä ratkaistaan EUn tämä huoltovarmuus sillä tavalla, että Suomeen rakennetaan rautateitä joka puolelle, koska eihän siitä kaivoksia siellä tundralla, missä se kaivos sijaitsi. Eihän siellä ole... Niin kuin Vaasassa, mutta joo. No, sinne ei mene teitä eikä oikea raideleveyksen junaa eikä mitään. Ei kun junayhteys tuosta noin niin kuin meren lävit alta Ruotsia sieltä niin kuin Storebelten yli niin kuin Eurooppaan jossa kärrätään valmiita akkuja Niin. Ei sitä kiviaineesta. Ei todellakaan. Täältä ei lähde mitään muuta kuin ihan 110 pisteen jalostusasteen valmista
tuotetta ulos. Joo, ja tänne saa tulla ulkomaalaiset kaivosyhtiöt totta kai, mutta kun niin kuin koko muu maailma, siis niin kuin tällainenkin huomio, siis koko maailma tällä hetkellä on enemmän tai vähemmän herännyt, siis markkinatalouden ymmärtäjät on enemmän tai vähemmän herännyt siihen, että niin, emme ole, kaikki jonkun tuotteen tai palvelun hinnat ei välttämättä tähän mennessä ole näkynyt sen tuotteen tai palvelun hinnassa. Tyypillisesti haitat, kuten tuotteen tai palvelun synnyttämät ilmastohaitat, niin niitä ei, sitä hintaa, sitä kustannusta ei ole leivottu siihen palvelun tai tuotteen hintaan. Ja nyt se ajatus on enemmänkin niin, että näin pitää tehdä. Että totta kai, että tämä on muuten tällaista freeridaamista. Todellakin. Joo, eli veron kautta synnytetään se kustannus siihen tuotteen tai palveluun, jolla sitten toisaalta sillä verotulolla pystytään niin kuin torjumaan näitä haittoja ja sitten toisaalta se tuote tai palvelu heijastaa täysimääräisesti niitä kustannuksia, mitä se tuote tai palvelu aiheuttaa. No, jos nyt Suomeen synnytetään kaivostoimintaa, niin täällä me ollaan sitten jotenkin hyväksymässä sellaista, että se kaivostoiminta saa tulla tänne, kaivaa sen niin kuin Etelä-Suomen kokoisen kraaterin tuohon noin niin kuin Suomen maaperälle. Jättää sakkakasat siihen niin, ja lähtee ja käärii hillot ja lähtee sutimaan. Niin kuin, mitä oikeasti siellä mepit, haloo, Brysselissä, kuuluuko? Nyt oikeasti, eikö siis, mä ymmärrän, että mä kuulostaa vähän niin kuin hermostuneelta tai vähän tämän agitoivalta, mutta siis tämän niin kuin aivopieron niin kuin koko ja tyhmyyden määrä on niin kuin sellaisella asteella, että nyt ihan oikeasti tämä pitää nyt viheltää poikki tämä juttu. Tähän pitää saada täystoppi. Se pitää olla niin. Juu, kyllä. Kaivostoimintaa ja niin kuin pitää sallia Suomessa. Meidän niin kuin sampoa, mikä meillä on niin kuin nyt siunautunut tämä. Niin sitä ei saa ryöstää ihan päivän valossa meidän valvovien silmien alla. Ei, vaan siis nyt meidän täytyy ymmärtää, että nyt me ollaan Norjan asemassa, missä Norja oli 60-70-luvulla löydettiin hirveä kasa öljyä. Tämä on se Suomen hetki. Me löydettiin hirveä kasa sellaista raaka-ainetta, jota pystytään hyödyntämään siihen, että ihmiskunnan CO2-päästöt loppuu. Ymmärrättekö te? Tämä on niin kuin major, tämä on meidän lottovoitto. Onko? On. Ja nyt kun EU on herännyt siihen, että hei, me ollaan lottovoitto, niin tehdäänpäs nopeasti tällainen direktiivi, että me saadaan ne kaikki hyödyt meille niin, että Suomi ei saa tästä mitään, niin nyt sanotaan, että ei. Niin Brysselin se lottovoitto tuli Suomeen, se ei tullut Brysseliin. Niin, juuri näin. Ja näin ollen, ja nyt sitten todetaan ja käännetään se retoriikka tällaiseksi, että kyllä, rakkaat eurooppalaiset kanssavaltiot, olemme äärimmäisen huolestuneita EUn huoltovarmuudesta. Juuri sen takia me otamme tämän asian todella vakavasti, ja me ryhdytään hyödyntämään tätä Suomesta löytymää raaka-aineesta, mitä kaikki eurooppalaiset tarvitsevat. Vihersiirtymässään. Ja tämä menee muuten sillä tavalla, että jotta me ei kuskattaisi tosi painavaa tavaraa saastuttavilla laivoilla minnekään, niin me tehdäänkin niin, että me viedään tätä arvokasta raaka-ainetta vain lopputuotteeseen asti jalostetulla tavalla. Pienillä purjeveneillä ympäristöystävällisesti sitten tuohon. Akkuja autoihin, rekkoihin, lentokoneisiin, kelloihin, ihan mitä tahansa, mutta superteknologia valmiina tuotteena, tämä on se keino, millä me tätä tehdään. Ja koska me ollaan näin höveleitä, niin te saatte oikeasti, me annetaan teille lupa, te saatte investoida 100 miljardia Suomeen erinäisiin tuotantolaitoksiin, jotka tuottaa näitä akkuja laivoihin, lentokoneisiin, autoihin, kelloihin, joka mahdollistaa tämän vihreän siirtymän. Itse asiassa von Leyen, sä oot puhunut tästä Green Dealista, joka piti olla se 1 000 miljardin kokoinen, niin siitä 1 000 miljardista voidaan nyt oikeasti ottaa nätisti se 1/10, sijoittaa Suomeen EUn huoltovarmuuden niin kuin hyväksi. Ja näillä mennään. Tässä on nyt se keino, se mahdollisuus, millä Suomen tulevaisuus saadaan laakista kuntoon.
ellei nämä mepit nuku ja paina kyllä, jollain tavalla jättää torppaamatta tätä keissiä, tätä direktiiviä, joka on aivan siis puhdasta rosvoamista päivänvalossa, niin kuin, siis mut loppuu sanat. Mutta se on nyt semmoinen homma, että kun tämä tulee ulos, niin voi olla, että nappi on painettu. Jos niin käy, niin sitten siinä vaiheessa täytyy nopeasti analysoida kansallisen lainsäädännön puitteissa, mitä me voidaan tehdä, jotta me otetaan panttivangiksi nämä kaivokset, että täältä ei oikeasti lähde niinku yhtään grammaa akkumineraalia ennen kuin tämä homma on nyt saatu jollain tavalla ruotia. Jos tämä on painettu ja nuijittu läpi, niin sitten se on sillä tavalla, että me ei vaan kunnioiteta sitä. Mutta suomalaiset kunnioittaa kaikkea direktiivejä, mitä EU:sta tulee. Joo, mutta tämä on niin eksistentiaalinen kysymys. Me ei sitten vaan kunnioiteta tätä. Me todetaan, että hei, että sori, me ollaan nyt nukuttu viimeiset 20 vuotta, kun me ollaan oltu EU-jäsenenä, mutta nyt me hokattiin, että tästä tuli tällainen, niin kuin te ymmärrätte, niin eihän tämä tällä tavalla voi mennä. Mutta me kannetaan huolta varmuudesta, saatte investoida 100 miljardia tänne. Hoidetaan tämä kaivostoiminta siten, että kaikki, jotka kaivosyhtiöt, jotka tätä rahaa tässä käärii, niin ne on vastuussa ympäristöhaitoista. Totta kai. Ja Suomesta ei viedä unssien gramman tuhannesosaa mitään meidän niin kuin tuotetta, joka sisältää tai siis mitään raaka-ainetta ilman, että se on niin kuin osa jotain loppuun jalostettua tuotetta. Sen tyyppisen lainsäädännön varmaan voisi tehdä. Niin. Täältä ei oikeasti mitään raakametallia, raakamalmia kuljeta mihinkään, jos ei sitä on niin kuin loppuun asti jalostettu. Joo. Nyt vaaditaan sitä pelisilmää. Rahapori kuuluttamaa pelisilmää, eli mikä on tämä nyt game? Pitää gamein säännöt selvittää saman tien, miten me voitetaan tämä game, miten tämä on suomalaisille hyvä game, eikä mikään semmoinen tyyliin elvytyspaketti. No ei, mutta siis tämä on niinku, ymmärrät sä nyt, se elvytyspaketti on se 800 miljardia niinku maksimaalisesti niinku turskaa, niinku jos kaikki muut valtiot jättää maksamatta ja Suomi nyt haluaa sen välttämättä maksaa. Tässä nyt on kyse niin kuin ihan nextin levelin, niin kuin, tässä on niin kuin Suomen lainausmerkeissä öljyrahasto, tämä on Suomen akkurahasto, ymmärrät sä? Että tällä tavalla me nyt saadaan tästä se 100 miljardia kasaan rahastoon, jonka me sitten sijoitetaan, kilpaillaan Norjan öljyrahaston kanssa näistä tuotoista ja pidetään huoli siitä, että niin kuin suomalaiset nykyiset ja tulevat saavat tämän hyödyn täysmääräisesti itselleen. Totta kai vero kaikesta sille, niin kuin, mitä Suomen maaperästä rouhitaan pihalle. Suomesta ei viedä yhtään raaka-ainetta muuta kuin täysin valmiiksi jalostetussa muodossa. Ja kaivosyhtiöt, totta kai, pitääkö tämä sanoa, että kaivosyhtiöt vastaa ympäristöhaitoista? Totta kai. Ja varautuu sillä tavalla, että kun se kaivos lähtee käyntiin, sehän voi mennä konkkaan milloin vaan se kaivos. Niin se potti on jo olemassa, eikä sitten sillä tavalla, että kun kaivos on joskus valmis, niin siitä aletaan pikkuhiljaa kerätä, vaan niin kuin upfront. Se pitää olla sillä tavalla, että eka sä teet sen talletuksen, että se saadaan niin kuin maisemoutua. Laitat se escrow-tilille sen niin kuin ensimmäiset 10 miljardia, että me pystytään pitämään huolen siitä, että se ulonto ei mene pilalle. Ja jos et se business kiinnostaa, niin heido. Että se on niin kuin sayonara. Mutta nyt kun EU on niin huolissaan tästä omasta huoltovarmuudesta, niin kyllähän nyt varmaan EU sit suuressa viisaudessa ymmärtää, että mehän kuitenkin annetaan heidän investoida tänne. Totta kai. Kiinakin teki alkuun sillä tavalla, että se otti paljon ulkomaisia investointeja tämmöisiin yhteisyrityksiin, missä se piti itsellään sen hallitsevan määräysvallan sitten. Joo. Tämä keino, miten tämä Suomessa tehdään, tätä täytyy miettiä, mutta olisi se hienoa, että jonkun muun kustantanema tänne tulisi liikenneyhteydet, tiet, junakiskot, tuotantolaitokset, kaikki, ja sen jälkeen sitten Suomi olisi samanlainen onnella kuin Norja. Niin, siis kaikki noi tulee, ja sitten aletaan kerää tuloja tällaiseen Suomen akkurahastoon, josta tulee niin kuin eri rahaston kokoinen. Ja Suomen ja suomalaisten tulevaisuus on turvattu laakista. Et niin kuin oikeasti mepit, jos te nukuitte tämän päätöksen yli, niin eduskunta, hei, haloo, suuri valiokunta, me ei kunnioiteta tätä direktiiviä. Mitä ne tekee? Ryhtyy sotaan Suomen kanssa, ok.
oikeasti, ei. Vaan me todetaan, että joo, tämä direktiivi on ihan ok, mutta siis mehän puhuttiin koko ajan siitä, että me verotetaan tätä, me annetaan luvat, mutta totta kai me pidetään huolta siitä, että ympäristöhaitat torjutaan niin kuin etupainotteisesti. Täältä saadaan viedä suomalaista raaka-aineita sisältäviä lopputuotteita. Sitä me puhuttiin. Eihän me tietenkään puhuttu siitä rautamalmista tai niin kuin koboltista tai mistään muusta, vaan me puhuttiin siitä, että nämä valmiit tuotteet lähtee täältä. Ja no ai niin, meillä ei ole tällaisia tuotantolaitoksia. No mut hei, me ollaan niin höveleitä, että me ollaan koko ajan ajateltu, että te saatte luvan sijoittaa tänne vaikka 100 miljardia. Me saadaan nämä hommat hoidettua. Ja niin, tietenkin nämä yhtiöt on suomalaisten määräysvallassa, totta kai. Ja yhteydet on huonot, että totta kai ne pitää teidän rakentaa. Mutta siis mehän ollaan niinku tämän direktiivin hengen mukaisessa asemassa. Vihreät sähkökin tulee, mutta valitettavasti me ei mitään alennuksia nyt tästä sähköstä voida ottaa. Varmaan ihan normaali hintaa voitte siitä sitten kuljettaa. Ja niin kuin ymmärrätte, niin ei me sitä raaka-ainetta veroteta, vaan sitten kun siitä viennistä, kun viedään tämä lopputuote, se akku johonkin systeemiin, niin siitä me viedään totta kai se 78% voitoista, myyntivoitoista. Kai te nyt kaikki ymmärsitte tämän. Että tehdään nyt tällainen niin kuin viime vuonna, kun tuo kaivosvero sumplittiin, että hei, 0,6% jostain tästä malmin tai metallin verotusarvosta, niin laskettiin, että se on vuodessa 25 miljoonaa. 25 miljoonaa. Niin valtion 25 miljoonaa tämän kaivosveron vuosituotto. Suomessa? Niin, valtiolle. Eikö Suomessa ole kaivoksia? No, tässä on nyt semmoinen homma, että 25 miljoonaa, niin se menee semmoiseen pyöristysmarginaaliin tässä niin kuin valtion budjettitasolla, että jos toi on se tulopuoli, niin yhtään kaivosta ei kannattaisi avata. Että se on niin kuin, ja pitäisi niin kuin tuossa vaiheessa soittaa kelloa, että ei tämmöisiä päätöksiä kannata tehdä, jos nämä on niin kuin tätä luokkaa. Oikeasti siis ymmärtäkää nyt, että Norja, ei Norja mikään niin kuin siis, ei se ole ollut innoissaan myöskään niistä öljyvarannoista sillä tavalla, että hitto soiko luonnonkatastrofi. Googlettakaa vähän. Niin, siis siitä on käyty niin kuin tuhansia kilometrejä keskusteluita, että miten valtio voi olla osallisena tällaista törkyhommaa. Ja sinne on laitettu kovat speksit sille, että hei, ympäristöhaittoja ei sitten tuu. Että saatte porata tätä öljyä tuolla keskellä avomerta niin kuin 30 metrin aaltojen seassa, ja vaikka mitä tapahtuu, niin ympäristöhaittoja ei tule, ja te maksatte meille öljyjen voitosta 78% meidän öljyrahastoon. Ja näillä spekseillä, niin so good, antaa mennä, tehkää vaan, investointaa kuin vaan, ihan sama, rock and roll. Niin näin tämä tehdään. Toi on varmaan vielä jopa helpompaa, kun se tapahtuu siellä merellä. Tämä tapahtuu oikeasti maalla. Täällä on niin kuin merkitystä, koska vaikka kaikki muut olisi nyt ratkaistu, niin me ei vieläkään tiedetä, mitä me niille saamelaisille poroille tehdään, kun ne tulee tuonne Helsingin rautatieasemalle, niin mihin me ne loppusijoitetaan? Mutta kun kyse ei nyt ole oikeasti siitä, että tässä niin kuin viedään Lappia niin kuin kokonaisuudessaan, vaan se on mielikuva. Niin, mutta siis totta kai tästä myös syntyy haittoja, että jos sulla on sellainen Helsingin-Vantaan lentokentän kokoinen avolouhos, mistä nyt ei todennäköisesti ole edes puhe, mutta jos olisikin, niin totta kai eihän se ole kaunis. Mutta siis jos tämän valjastaa oikein, niin se tarkoittaa sitä, että Suomi on maailman varakkaimpia maita 20 vuoden sisään. Jos tehdään niin kuin nyt ollaan tekemässä, niin se tarkoittaa sitä, että me siivotaan täällä niin kuin luudalla näitä niin kuin ympäristöhaittoja. Suomessa tulee kuin EUn Kongo sillä tavalla, missä vaan niin kuin mineraalit viedään ja siivous ja hyvinvointivaltiosta ei ole mitään tietoa. Ulkomailla kerrotaan Suomesta tällaisena keissinä, joka on entinen hyvinvointivaltio, jossa haluttiin elää niin kuin, ja pitää niin kuin tällaista sosiaalidemokraattisesti niin kuin, ylevää ajatusta siitä, että kaikille annetaan chanssia ja kaikki saa terveydenhuoltoa ja kaikille tarjotaan erinäisiä avuja tai hyötyjä tai edellytyksiä sille, että se pärjää elämässään, mutta sitten ne sössi ihan tasan kaiken. Ja nyt se on tuollainen niin kuin musta fläkki tässä niin kuin maailmankartalla. Avaruudesta kun katsoo, niin näkee, että tuossa on Suomi, kun se on yksi helvetin iso kaivosalue
Niin urbaani legenda, että olipas ne sinisilmäisiä tyyppejä Joo, siellä. ja rannikolle rakennetaan vedenpitävä muuri, että Itämeri ei likaannu, että se kaikki paha pysyy sitten Suomen maaperällä. Mennään kuule se eteenpäin. Tästä ei niinku, meillä on yhteenvetona, meillä on tuhannen miljardin taalan vai euron paikka. No, euron paikka. Iskee kiinni. Ja tällä hetkellä kaikennäköisiä päätöksiä on jo tapahtunut, jotka on niin kuin menossa siihen suuntaan, että Suomen pitäisi antaa kaivosluvat kenelle tahansa 12 kuukaudessa. Ei voi olla antamatta viittaamalla ympäristöhaittoihin, eli ne pitää vaan hyväksyä. Ei voi vaatia kaivosyhtiöille siitä, että se on ympäristöneutraali se tekeminen, ja ei voi verottaa sitä raaka-ainetta, koska EU pitää saada se halvalla, koska huoltovarmuus. Niin, ei muuta kuin barrikaadeille, ei tätä muuten muuteta. Nyt lyödään tämä kiinni. Rahapodi tulee pitämään kaikkia tämän päätöksen takana olevia ihmisiä, meppejä, kansanedustajia, ministereitä, mitä ikinä, henkilökohtaisesti vastuussa tästä Suomelle syntyvästä haitasta ja tappiosta. Vaihtoehtoiskustannus on lähtökohtaisesti norjalaisittain 1000 miljardia. Siitä lähdetään. Mutta hei, otetaan nyt vielä tähän loppuun budjettiriihi. Jos et ikinä kuulu sanaa budjettiriihi tai... Mikä se on sellainen? Mikä riihi? Budjettihiiri. Hiiri. Niin semmoinen, mikä vipeltää se riihessä. Mikä se budjetti edes on? No, puhutaan valtion budjetista, eli valtion ensi vuoden budjetista. Eli pläni siitä, että mihin rahat menee. Niin, ministeriöt kokoontuu budjettiriiheen sumplimaan sitten, että jaetaan niukkuutta. Et varmasti tässä tilanteessa kaikille ei ole kaikkea tarjolla. Tämä on se kokonaissumma, eri ministeriöiden budjetit pitää saada sovitettua sinne. Sitten on nämä asiat, mistä on niin kuin sovittu, että ne pitää saada kuitenkin tehtyä. Eli siellä keskustellaan, että mitä uutta aloitetaan, mitä pidetään ennallaan, mistä luovutaan. Eli on tulossa paljon etuusmuutoksia, paljon uusia lakeja, koska näin se eduskunta operoi lakien kautta. Ja mutta kaiken tämän kohkaamisen seurauksena iso kuva ei taida kuitenkaan muuttua mihinkään. Velkaa ollaan ottamassa 10 miljardia. Mutta tässä on nyt semmoinen juttu, että me saadaan tänne valtion kirstunvartija, budjettipäällikkö Mika Niemelä paikalle muutaman viikon kuluttua, niin me halutaan nyt teiltä hyviä kysymyksiä, jotta me tiedetään, että kuinka me Mikaa grillataan tästä. Roustataan. Niin, että hän tietää kaikesta kaiken, pystyy heittämään sieltä apteekin hyllyltä kaikki nämä eri momentit, mihin niitä rahaa valtio käyttää. Niin mitä oot ikinä halunnut tietää tästä valtion budjetista ja siitä, että miksi me vielä sitä 10 miljardia alijäämäisenä pyöritetään, niin laittakaa kysymyksiä, niin me kysytään ne Mikalta. Juuri näin. Ei muuta kuin sitten faksikoneet kuumiksi ja laitatte kysymyksiä tähän suuntaan. #rahapori@nuude.fi. Ja toki saa kommentoida muitakin aiheita. Esimerkiksi nyt tämä kaivosjuttu, että ollaanko me niinku ihan pöpelikössä niinku tämän meidän ajatusten, näiden niinku meidän näkemysten kanssa vai onko tämä niinku oikeasti tämä niinku nykyinen poliittinen järjestelmä ja EU-näkemys, niin onko tämä ihan kohtuullinen teidän mielestä? Niin, laittakaa tietoa. Yes. Okei, ensi viikko. Moi moi. Moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.